Terve vaan. Mä tässä tulin mökillä käymään ja hakkeen tämän isomman tielanan täältä. Ja tää pitäis viiä nyt kotiin ja ruveta sillä siellä lannaa teitä. Ja tähän täytyy pistää vähän se ilmaa renkaisiin ja vähän sen muutakin huoltoa tässä talven aikana. Esimerkiksi tää säätöpyörä on, millä säädetään tätä terän korkeutta ja pyörien korkeutta, niin on pikkasen jumissa, se pitäisi rasvata tässä. Ja nähtävästi huomasin tuossa, että yksi teräkin on halki yhdestä kohtaa, niin pitäisi teräkin hankkia varmaan yksi kappale. Ja ruvetaan kahtoon vähän sen tähän pyöriin ilmaa ja sitten noihin työkoneisiin ja laitteisiin pitäisi pistää nuo hydrauliikkanapojen suojukset ja sitten käydään kahtoo pätkä tästä tällä lanauksesta. Siirrytään eteenpäin. Missäköhän täällä on paari lukema? Tää auton renkaaseen uskalti pistää. Mitäs täällä on? Tää on 1,5 paaria. Tää on auton renkaan kokkoon sopiva. Löydänkö mä täältä? Madein korea lukee ainakin. Dupless. Ei täällä tajeta sannua. Nää on niin vanhat. Nää on ladan vanhat renkaat. Niin. Tiedän nyt. Okei. Piisaisko täällä 1,5 paaria? Tuon verran. Jos piisais. Käydään kotiin asti, jos päästäis tällä ilman määrällä ja sitten vielä tohon toiseen. Eikö täälläkään ole? Tää on vähän paremmassa kunnossa. Täälläkään missään. Fortin vanne ja korealainen rengas. Et syö biisi. Täälläkään on paljon mitään, just. Siellä on 1,5 kanssa. Ei muuta kuin kovaa ajoa ja käydään ne pistämässä vielä ne lohkonsuojukset tonne, niin sit voikin lähteä ajaa kotia. Ehkä vähän se öljyä turauttaa tonne laakereihin ja rattaisiin vielä ennen lähtöä. No niin, kokeillaan asentaa vielä nämä lohkosuojukset, että tuli uusi tuo pikaliitin, niin suojata se, ettei se rupee ryöstumaan heti. Ja mä kävin hakemassa tämmösen perinteisen luukulla olevan meidän paikaisesta huollosta äsken. Ja katsotaan, sopiiko tää tähän vai pitääkö mun pallo ottaa tää liikkeeseen. Olisiko tähän tarvikeosa mennyt vai mikä sitten? Onko tää just sitten väärän kokoinen? Vai? En oo koskaan tämmöstä asentanut, että miten tää tähän jotenkin nakutellaan kiinni.
pitääkin ruveta miettimään. Mulla on tossa kuminutikallakin oleva, että tää pitää nyt olla sitten vähän toisella tappaa uritettu. Hei, pistä heijaa. Varmaan se tarvike osaa sitten ollut se, mitä mä jahtasin. Vähän tuntuu siltä, että saisinkohan mä sen varovasti koputtaa. Tää ehtii vasaraa. Melkein se sinne on mennyt, mutta kun se olisi vielä nakuteltua sen paikoille parista kohtaa. Ja se jo puoliksi meni. Melkein. Ja se siihen menee. Tuo putki pahemmin itseensä otan. Ja kun kapu on välissä, niin pikkasen matkaa vielä, niin sitten se on ruppee olla. Elikkä mä sain nyt korkin tähän naarasliittimeen. Se ei nyt kovin syvälle mennyt, että toivottavasti se ei haittaa tuo. Eihän tässä muuta hydrauliikkaa ole kuin perävaunu ehkä joskus ja alakomakone, mutta saapahan tuo UV-liittimen tuonne suojaan nyt. Sain sen siihen nakuteltua ja sitten tänne rosviittimenkin sain nyt nutikan, niin sekään ei ole luonnon armoilla. Pistetään vielä tuohon alakomakoneeseen nuo samat ja sitten lähdetään vanan testaukseen. Lopputulos näkyy vähän tuossa tiellä. Mennään kahtoon, että minkälainen tuo vanaus on tapahtunut. Nyt tähän mökkivideoon pieni jatkopätkä, kun me tässä naapurin pojan kanssa ollaan kokkeutu, että miten tää toimii mursketiehen. Tuo vähän kyllä painoa tarvis tuo lana, että jälki nyt on tämmöstä, se jättää vähän sen raapimatta, että tuo lana paikoittaa. Mutta kun
painot tähän saa, niin kyllä tällä tietä vannaa, että vähän paremmin kuin tuolla perälevyä murskepätkää, että jatketaan. Lana kiinnikköyttöä saanut kuvattua, kun kamera oli menossa tuolla toisessa ajoneuvossa, mutta lopputulos näyttää tältä, että kun tuolla isommalla tielanalla, että mökki tiennyt lanas ja viimeksi lanattiin perälevyllä ja heti huomaa, että tulos on vähän erilainen, mutta tuo isompi tielana oikein, niin elikkä tuo lana siirtyy nyt kotiin, että siellä saa lanata kotitietä naapuriin ja minun voimalla ja voi joku perälevyjä kummallakin ja mökkinaapuraan on isompi tielana, mutta se käyttää sitä vaan keväisin ja syksyisin, niin saadaan lanalla sitten omia aikojamme tietä ja jos sattuu tarvitsee johonkin muualle ja mun piti tässä vielä ferkulla halkoa puita papan kanssa, mutta kun moottorisaha ei lähtenytkään käyntiin tällä kertaa, niin se jää sitten toiseen kertaan. Tuossa on tuo ferku omalle halkojalle ja sitten pitäisi tuosta naapurista hakea tuo kiljotiinikone, että saisi nuo rangat tehtyä. Mutta tämä oli tämmönen pieni lana-esittelyvideo ja vähän suojauksia laittoa, että muuta kuin kahtellaan taas jossain vaiheessa. Morjes!